Optisilmä on vuonna 1976 perustettu. Isä on perustanut tähän samaan paikkaan silloin vähän pienempänä, mutta siitä lähtien ollaan palveltu Oulaisia sitten. Kaikki mitä optiselle alalle kuuluu, niin on meidän palvelualoissa kyllä. Meillä on hyvin koulutettu henkilökunta ja hyvät laitteet ja hyvät tuotteet, eli me ollaan valittu markkinoiden isoimmat, meidän mielestä parhaat linssitoimittajat ja kehyspuolella sama juttu. Meidän periaate tässä toiminnassa on ollut ihan alusta asti ja edelleenkin, että laadusta ei tingitä. Kehyksissä se ajatus on se, että kun ihmisiä on monenlaisia ja monenlaisia tarpeita, niin kun me ollaan yksityinen liike, niin pyritään valitsemaan kehyksiä mahdollisimman monenkokoisille kasvoille ja erityylisiä, korkeampia ja matalempia, että ei pelkästään sen tämän päivän trendin mukaan. Meillä on alan viimeistä tekniikkaa olevat laitteet, eli hiontakoneet on parhaat mitä on. Sitten mitoituslaitteet on, me päästään niin 10 milli mittatarkkuuksiin. Iso osa laitteista on tuolla meidän pajalla, joka tänä päivänä on aika harvinaista optikkoliikkeissä, että on oma silmälasipaja. Lasit valmistetaan täällä meillä. Tästä meidän hyvästä laitekannasta johtuen niin me pystytään tarjoamaan kaikki palvelut lähettämättä mitään minnekään tästä meidän myymälästä. Minä olen kouluttautunut optometristiksi ensin täällä Oulussa ammattikorkeakoulussa ja piilolinssikurssia, työnäkökurssia. Nyt suoritan parhaillaan lopputyötä vaille on Master of Clinical Optometry. Optikko peruskoulutukseltaan ja sen jälkeen olen käynyt piilolinssi-sovituskurssin ja sitten optometristiksi valmistunut myöskin. Kaikki on niin hyvin koulutettuja henkilöitä ja jatkokoulutuksessa käydään jatkuvasti. Me ollaan ammattikorkeakoulu eli Oulun OMK:n kanssa tehty yhteistyötä todella paljon vuodesta, varmaan 1995 lähtien. Heillä on yhteistyötä taas Saksan kouluihin ja nykyään myös muualle, niin meillä oli vuosikymmenet heidän opiskelijoita täällä sitten harjoittelemassa. Ja nyt viime vuosina se on vähän muuttunut, koska he tulee tänne oikeasti opiskelemaan, eikä enää niinkään käytännön harjoitteluun. Niin kun itse opiskelin, niin niitä vaihto-opiskelijoita Aalenista Saksasta pääasiassa ja itse pääsin sitten kanssa 98 olin 3 kuukautta vaihossa taas siellä päin. Ja siitä tämä on tavallaan tämä mielenkiinto säilynytkin sitten heidän suuntaan, että on käynyt siellä useita kertoja myöhemminkin aina tapaamassa heitä siellä katsomassa meininkiä. Ja tämä on todella sillä lailla mukava ala, kun koko ajan tulee uutta opittavaa. Meidän tavoitteena on antaa asiakkaille parasta mahdollista palvelua, mitä vaan pystytään ja voidaan. Ja sitten välillä, jos ei pystytä heti siinä tilanteessa antaa sitä palvelua, niin sitten kouluttaudutaan tai selvitetään asia niin, että seuraavalla kerralla se varmasti onnistuu. Ei mulla ole missään vaiheessa loppunut mielenkiinto tähän alaan, että kaikki olisi tehty. Opiskeltavaa riittää ja ei lopu koskaan. Jatkuvasti haluaisi vaan oppia lisää ja uutta. Ja parit kontaktit on jenkkeihin nyt muutama proffaa, mitkä tapasin tässä keväällä, niin he ovat luvannut mulle toimittaa taas lisää sitä aivopuolelta osaamista, mitä Suomesta ei löydy. Ja se on juurikin näin, että kun tieto karttuu, niin sitten pystyy myös ihmisiä auttamaan paremmin. Mä oon tykännyt todella paljon tavallaan auttaa ihmisiä. Ja se mua tässä alassa kiinnostaa kaikista eniten se, että pystyy tuottamaan apua ihmisille ja saamaan ongelmia ratkaistua ja elämää helpotettua. Siitä mä tykkään kaikkein eniten.